No niin. Ateli. Joo. Naimisiin ja mä piirsin meidän kuvitteellisen hääkuvan sitten. Mm-hmm. Niitä multa olisi näytetty. Näyttää semmoista pohjalaisilta häiltä. Tää on rakkaus. Tässä on meidän rakkaus. Kaksi hanhea. No jotain kulijoita ne on, mä en tiedä mitä. Ei enää ihmisiä kumminkaan. Niin, no toisessa on risti. Voimakas seksuaalinen no niin, tarve no. Toiseen. Mitään. Sitä voi laskea vain näitä kaikkia satuttamisen määriä, mitä ne voi molemmilla on noin viitattuna. Oma kuva. Puukko kädessä. No hienoja maalauksia, mutta kyllä kertoo hurjista asioista. Mut upeeta, että sä oot pystynyt maalaamaan ulos ne kaikki tunnelmat. Mä en olisi tässä enää, jos mä en olisi pystynyt maalaamaan. Aivan. Oli niin valtava se ahdistus ja pelot ja ne epätoivoja. Onko sulla ollut mielen vaikeuksia? Mä oon ollut tuolla suljetulla osastolla joskus. Joo. Mä pääsin pakoon sinne. Pakenin tätä hirveätä suhdetta, mikä meillä oli puolison kanssa. Ja sitten hetken päästä puoliso tuli perässä ja sitten mä halusin eri osastolle. Ja kumpikin joutui sinne. Sitten siellä tuli sairaalakapina. Älä. Siellä lähdettiin osastopuoliksi. Ei. Joo. Siellä riitelitte. Joo, sehän oli niin konfliktoitunut tämä meidän. Ajaa, pakkopaidoissa. No, suurin piirtein. Päästiin tämmöiseen niin kuin valvottuun tai ohjattuun perheterapiaan, jossa oli tämmöinen guru. Se on niin kuin Florence, mä en muista enää mitä se sukunimi on. Kahden sekunnan aikana, kun se näki mut, niin se aloitti heti sen totaalisen lynkkauksen. Sitten se oli semmoinen niin kuin, tavallaan oppimassa semmoinen niin kuin, psykologien niin kuin, raati siinä. Mm. Mustan neliön mietiskelyä. Ja sitten sanotaan, Juha, oletko sinä taivaanrannan maalari? Sillä ei oikein empaattia. Ei voi olla totta. Upea työ. Hienot värit. Mutta ei ole tervettä naamaa. No ei kauhean tervettä. Siellä ei ole terapiaa. Ei todellakaan. Siellä ollaan vaan lukittujen ovien kanssa. Eikä kukaan kysely näistä. Ei. No, sitten jos mä tein mikä se oli se sairaala? Mä olin tuolla Forssan. Forssan. Suljetulla osastolla siellä. Suljettu osasto, se kyllä kuvaa hyvin sitä. Joo, se on kyllä. Se on niin karva touhua kyllä. Mä pääsin sinne ensimmäiseksi, se oli joku lääkäri tai joku muu tämmönen isompi suljetunosaston pamppu siinä, niin tiuskas mulle, että no, mitä sä täällä teet? No, koska lähde pois täältä? Sitten mä liitos silleen, että mitä, koska mä, miksi mä tänne tuun, mä en ymmärrä yhtään itsekään, että miksi mä ylipäätään niin kuin en selviä. Tää on ihmispanssarivaunu. No just. Niitä on liikaa noita. No, niitä on. Tämä maailma täynnä kyllä. Niin no. Se jyrää toiset ihan niin täysin. Joo, ja sitten kun ne on johdossa, niin ne on kuin armeijoita, ne on byrokratiat. Perhehelvetti. Kyllä sitä koki semmoisen niin kuin jonkin tyyppisen kohtusyntymä siellä. Pelkäsin hirveästi, mun vanhemmat tuli käymään siellä. Ja mä olin porannut siellä varmaan jo monta päivää, kun pieni vauva siellä synnytystuskissa. Sitten ne tuli ja sitten ne ottikin mut hoivaan syveilyyn. Niin. Siellä on raskaana oleva mies. Joo, mä synnytän. Yksin. Yksinäisyyden tämmönen. Äiti. Joo. Kaikki ne tulee mieleen. Sinä. Iäisyys. Isyys. Syli. Siinä on hieno runo. Siinä on aika kaikki sanottu tuossa. Upeita teoksia kyllä. Kyllähän ne musta on ihan keskeistä tämmöistä ekspressiivistä taidetta ihan missä osastossa tahansa. Tässä, ettei. Tässä on niinku kaksoisolento. Niin, tavallaan persoonassa on niin monia puolia ihmisellä, niin sitä joutuu välillä viemään perässä toista, joka olisi vaan makaisi. Peltto ja mitään tekemätön.
mikä se on, kaksisuuntainen mielialahäiriö? Jos mä itse olen diagnosoinut itse, niin mä olen tehnyt kaikki psyykkiset sairaudet omasta mielestäni. No. En mä tietenkään halua olla niin avoin tuonne hoitohenkilökunnalle koskaan, että mä olen tietysti pitäytynyt turvallisessa diagnoosissa, vaikeassa masennuksessa. Joo, masennus on ihan jees, mutta sitten eteenpäin. Ihmiset suhtautuu hirveän jotenkin ennakkoluuloisesti heti kaikkiin muihin diagnoosiin. Niin on. Se on jotenkin. Että semmoinen mielialahäiriö, niin. Mistä sitten tietää, mitä se seuraavaksi tekee. Niin, no. Masentuneesti tiedetään, että se ei tee mitään. Mitä, se on ihan apaattisena istuu vaan. Oliko sulla hybriksiä sillä, että itsestään niin kuin luuloja? On mulla ollut. Vähän on kuvitellut Jeesuskin olevan niin monta kertaa elämässä. No entäs tommosia taiteilijahybriksiä, että oot suuri? No on, on totta kai. Ja nero. Aivan varmasti. Vähän oli ihan mieletön nero. Mä sitä miettii, kun mä oon sanonut täällä yksin. Kukaan ei ole häirinyt sitä mun neroutta. Täällä näet riittää. Nää on vähän tämmönen niin kuin alistamisen sarjoja, kun elämässä on aina ihmisille. Joku alistaa toinen toista ja sitten se jatkuu seuraavaan. Seuraava tekee toiselle jotain. No se on kummallista se alistaminen ja siellä tulee käärmeitä suusta. Joo, nämä kaikki levyt on tuolta pitkin rakennusjätteestä. Mä joka paita roskalavolta kerännyt niitä. Miten sä oot taloudellisesti pärjännyt? Kaikki rahat meni maaleihin. Että sitten ruokaa kaupassa oli käytävä joskus, että kyllä mä jotain söinkin. Mä en olisi halunnut poistua täältä ollenkaan, että mä olisin ollut täällä vaan. Täällä on hyvä, silleen kohtuullisen hyvä olla. Niin tässä pystyy kuitenkin, tässä on keittiö ja... Joo, ole ja... Tää on mummona. Mummo. Mä olen tuntenut itteni mummoksi. No miten sulla purkautui tämä sitten sen jälkeen tämä maailma? Tämä purkautui sitten, kun mä pääsin tänne olemaan omissa rauhoissani. Mä olin, sitä enemmän tein niitä, just niitä isoja muovimattoja, mihin mä olin liimannut ja naulannut kaikkia mahdollista romua, ja mitä mä löysin. Ja sitä ennen mä olin tehnyt sellaisia ruokamaalauksia. Mulla oli se ikonimaalaustausta joskus, niin mä olin ikonipohjia tein ja imeytin niihin ruoka-aineita. Mitä mömmöä siinä on? Tässä on vaikkia mehuja ja kaikkea niin kuin mahdollista, mitä mä oon keksinyt ruokaa jääkaapista, niin imeytin pitkän aikaa niitä, sitten mä pyhin pois ja imeytin taas. Mielenkiintoista. Joo. Antaa ihan eri sävyn siihen. Joo. Nääkin on niin kuin, täällä on pohjalla ollut joskus niitä ruoka-aineita. Ja sitten mä oon sitten... Joo, hieno. No, upeita. Se on vähän synkeämpi kuva. No kyllä näissä on mielikuvitustekniikkaa ja väriä ja ihan kaikkea. Ja sitten just tämä tämmöinen hurja ekspressio. Siinä on joku tämmöinen vähän kuin tuollainen käärme, vihreä käärme. Mä oon tässä ja tässä on puoliso. Onko toi puoliso? Joo, tässä on. Sieltä alun romantiikkaa. Joo, tässä on tota... Hän on tämmöisiä, kun vauvoilla on tämmöisiä pitsikoristeita. Niin joo, joo. Hän on saanut sitten tietyssä, mä sitten leikin omaa pikku enimmästä siinä. Prinssi. Niin. Ja häntä auringossa. Joo. Näiden eri elementtien kohtaaminen synnytti sitten tietyn lopputuloksen, mikä ei ole kauhean kauan. Sitä se avioliitto pitäisi olla semmoista elementtiä, alkemiaa, mutta niin. Se ei vaan taho olla. Ajaa mielen vankilaan. Vankila vai Jumala? Hahahoho, tietysti elämä. Pelko on ystävämme. Kiire on hyvä pakopaikka. Se on ihan totta. Onko sulla ollut sitten näitä jumalallisia näkyjä? Tai? Mähän olen kokenut tämmöisiä, joskus tämmöisiä uskonnollisia puuskia. Että mähän olin tuolla Valmon luostarissakin maalaamassa ikoneita. Ja, siellä mä näin yhden puolihullun, joka sanoi sitten, että menet tuonne Oriveren opistolle ja sitä kautta mä päädyin niin kuin oikeastaan tekemään taidetta. Että... No sulla ei ollut sitten tuosta uskonnosta apua siinä mielen hajoamisessa? Ei se oikein, kun ahdistus on kova, niin ei tarjoa kyllä mitään apua. Että... Mä oon hankin tuon nyrkkeilysäkinkin, kun se oli mun yksi mahdollisuus saada kontakti omaan fyysiseen kehoon, niin tuntui, että oli niin kateissa, jos se... Lottuvuuksissa, että... Mä oon melkein kaikki nää öljyväärän. Muutama akryylit vaan saattaa alettua alle. Tuo öljy on niin herkullinen massa.
On se kuitenkin, sit saa tota niinku sit saa semmoista reliefimäistä, siihen saa sellaista syvyyttä. On, no joo, on. Se on se jotenkin naturalistinen syvyys, on se ihan toista mitä tuossa akryylissä. Sen on toi Van Gogh tajus ensimmäisenä, että se, et sit saa sitä reliefiä, siihen saa semmoisen syvyyden. Aha, siinä on vähän abstrakt. Joo. Mulla on tää raitasarja, mitä mun on kanssa sitten. Siinäkin on sellainen. Karolus Enkelkin saisi höpelit näistä. Oho, kaunis. Rakkaus. Musta rakkaus. Tässä on vähän synkeitä sävyjä. Tätä se rakkaus on.